Sieltä oli kuukaus tullut Chaserin etulokari. Katsotaan, jos mentäis tänään tallipuolelle ja päästäisikö mahdollisesti sovittamaan. Sahapäräpuu on kylmä. Miinus 16 on tällä hetkellä piholla. Huomaan täällä tallipuolellakin, että on vähän vilposampi, mitä mulla on tossa tällä hetkellä lämpöä. 20 astetta, mutta ei se todellisuudessa ole 20 tässä sisällä. Mutta joo, paketti tuli tosiaan tänään ja etulokarithan siellä on, koska en ole muuta isompaa tilannut tähän autoon. Tai no, ei mulla oikeastaan mitään muuta pakettia olekaan tulossa tähän autoon. Mutta avataan tää yhdessä ja lähdetään sovittamaan noita uusia etulokareita ainakin toiselle puolelle. Katsotaan, miten se istuu sen vanteen kanssa. Joo, tossa tuli aikaisemmin tosiaan seinä maalattu. Vähän kaipailiset, vetäis kerran pari vielä, mutta ihan sama, että autotallin seinä saa olla semmonen. Mä otan suojat pois tosta seuraavaksi, laitan ton kaapin takas tonne ja avataan toi paketti sitten yhdessä. Nyt se olisi se paketin aika. Sitten vaan kuulkaas paketti auki. Laitetaan teidät tähän hetkeksi istumaan Chaserin katolle. Tässä meillä olisikin nyt tätä lokasuojaa. Otetaanpahan tosta muovit vielä pois ja nyt se kyllä näyttää jo vähän paremmin istuvan vanteiden kanssa. No niin, rakkaat seuraajat, mä laitoin tosta yhden lokarin tänne paikulleen ja verrataan nyt tohon vanhaan vähän. Tähän on nyt porattu reijät ja laitettu ne pulteilla kiinni. Täältä reunasta pitää vähän kaventaa tota kohtaa tuolta, niin sit se menee paremmin tonne syvemmälle, voisko niin sanoa. Mutta tosta nyt näkee vähän ja siinä mahtuu leveämpää rengasta kans ja täällä on sitten nämä vanhat. Nämä vanhat menee nuutille. Se todennäköisesti laittaa omaa chaseria sitten noin. Näin se on taas oma tämmönen kivanlainen muoto, kun tossa on toi syvennys, mut sitten tässä ei oo. Mutta ei se mua haittaa. Mut mä nappaan nyt tämän lukarin vielä tosta irti. Sitten kun nuutti tulee joku päivä vaihtelee renkaat tonne, niin nappaa sitten noin etulokarit mukaan. Ja mä sovitan tätä toista lokaria sitten tossa myöhemmin. Se on irrotettu sieltä, niin myöhemmällä ajankohdalla sitten toi toinen lokari tohon paikalle. Mä lähden tästä nyt sisälle ja huomenna uusi päivä, katsotaan mitä huomenna tuo tullessa. Itsenäisyyspäivä. Mä pidin puljun auki. Mä pesin tänään tän myydyn Fugan, ton myydyn Outlanderin ja sitten tein kaupat tosta Isiksestä. Elikkä toi Isis meni tänään kaupaksi. Mä tuun tossa myöhemmin vielä pesemään tän, huomenna sitten luovutan tän auton asiakkaalle. Ja huomenna tulee sitten asiakas tohon Outlanderiin, se tulee Kotkasta asti ja tällä mä vielä odotan sitä kuljetusta sinne Oulun suunnille. Nyt mä meen toisen hallin kautta kotiin päin, käydään sitten perheen kanssa ruokaostoksilla ja sitten syömään. Aina kun on lunta tullut, niin lumityöt on tehty, autojen välit, autojen päältä puhallettu. Eli pysyy siistinä sitten nämä kaikki autot tässä myyntirivissä, eikä ole sitten lumikasan alla. Paljon kivempi on sitten näin. Välillä saa ihan parikin kertaa päivässä vääntää tuossa polalla ja kuhaltimella nämä autot läpi. Tuossa kun on rivissä aika paljon asiakkaidenkin autoja, niin se on paljon mukavampi sitten pitää niistäkin huolta, että ne on siistinä tuossa. Kivempi tulla töihin ja kivempi mennä töistä, kun tietää, että on siistinä auto tuossa pihalla. Tulin nyt tähän alahallille. Tuosta kyseistä Crownista tein kaupat. Asiakas tulee perjantaina tätä sitten katsomaan. Laitoin nyt varuksen sitten lataukseen, eli ladataan akku kunnolla sitten myös täyteen ja otan tän sitten huomenna tonne toiseen halliin ja
pesen sen sitten vielä päällisesti tosta. Täällähän on kalustoa kans aika hyvin ja lisää myös mahtuu. Mut tuo on nyt latauksessa, mä lähden tästä nyt kotiin päin, lähdetään käymään kaupoilla ja mä menen illalla sitten vielä tota isistä huuhtelemaan. Tulin nyt tänne tallin puolelle ja mulla oli tosiaan nyt ajatuksena, että mä laittaisin tän tota toisen lokarin tänne paikalle, ja kun tossa aikaisemmin viime viikolla laitettiin toi toinen tohon. Ja tota, mä en tiedä itkeekö vai nauraako, mä en tiedä muistatteko silloin kun piti tulla se korisarja, tuli se joku S13 takapuskuri, oli sitä toimitushässäkkää siinä, oli mennyt paketit väärinpäin ja sitten tuli toi markkiin väärä takapuskuri ja tiedättekö mitä, nyt tän kolmas kerta. Otin muovit pois tosta lokarin ympäriltä ja näin ja eihän mä viimeksi kattonut kun mä otin sen yhden lokarin ja lähdin sitä tekemään ja nyt mulla on tässä niinku kaksi oikea puolen lokaria, mitkä levittää sen 50 milliä. Ei tässä ole mitään järkeä. Että ei mulla mikään kiire on mihinkään, mutta olisi kiva myös saada jotain aikaiseksi, kun tänne tallipuolelle tulee tekemään. Mutta tota, eipä sitten mennäkään tekemään mitään ihmeempää nyt. Ainakaan näiden lokareiden osalta. Ei auta muuta kuin laittaa taas reklamaatioon menemään ja ne oikeasti varmaan ihmettelee, että mikä jantteri tää on, joka ikinen tilaus, mitä se tilaa, niin aina tulee joku reklamaation valitus, mutta ei saatana, kun ei vaan mene putkeen. Laitoin tuossa sähköpostiin nyt menemään, että tota, tilasin, että paketti tuli, kiitos, mutta tota, nyt kun mä rupesin asentamaan, niin siellä on kaksi saman puolen lokaria. Katsotaan mitä vastaan, miten homma etenee ja milloin saadaan sitten tää lokari, niin tota, olisi kiva päästä sitten sitäkin laittelemaan, hahmottaa täältä edestä sitten sitä muotoa tai sitä kokonaisuutta, kyllä te tiedätte. Mut virheitä aina välillä voi sattua, niin tota, ei mahda minkään. Friendiltä joululahjaksi tuli tota paketin mukana tämmönen kylmä jano juotava, niin otetaan tämä nyt. Tuli tässä nyt mieleen kanssa, ettei tässä niinku harrastaminen loppu kesken tai kalusto on liian vähän tai liian paljon, niin tota, en tiedä voiko sitä olla liian paljon. Voi olla, mutta tota, jos on semmoinen tilaisuus, että pystyy semmoisen ottamaan, niin tota, kävin katsomassa tuossa yhtä toista autoa, minkä voisi sitten harrastepeliksi ostaa ja lähteä sitä kanssa ajan kanssa rakentamaan. Chaserin kanssa on paljon tekemistä vielä, mutta sitten tuossa on taas yksi ihan potentiaalinen vaihtoehto tämän rinnalle, mitä voisi sitten lähteä tekemään ja niin sanotusti pelastaa tuolta seisomasta. Alustavasti käytiin Uutin kanssa katsomassa ja tota, sovittiinkin suullisesti sitten siitä, että sen niin kuin ostaisin pois. Ja tota, katsotaan nyt, että saataisiko lähiviikkoina se sitten mahdollisesti haettu trailerilla tai kuljetuksella tonne työpaikalle. Mä otan sen sinne, kun se vaatii aika rankalla kädellä pesua ja siistimistä ja sitten huoltohommia ja tämmöstä. Se on seissyt tossa muutamat vuodet aika lailla, mutta siitä sitten sen tarkemmin kertoo, kun se on tota hommattu ja haetaan se. Tota, sit voi käydä vähän laajemmin läpi historiaa ja tota itse auton osalta. Mut heittäkää tuonne kommenttikenttään vähän arvauksia, että minkälainen peli voisi olla kyseessä. Se selvii sitten muutama viikon sisään, toivottavasti. Kyllä mä uskon. Tässä nyt ennen kuin sisällä lähin, niin halusin saada jotain aikaiseksi. Laitoin nämä tota kyseiset, mitkä mulla on ollut ylimääräisenä. Täällä oli aikaisemmin ne vannekoukut, mutta tähän tuli toisesta tallista sitten noi kaapit. Ja mä laitoin noin nyt tohon. Ja mulla oli noin ledit tuolla valmiina, niin mun mielestä oikein kivasti tulee nyt niinku alas ja ylös. Koska täällä oli molemmin puolin tosiaan ledinauhaa. Mulla oli noin lankut tuolla takana. Oikein hyvän näköinen nyt tuossa noin valasee kivasti osia, mitä nyt ikinä sitten onkaan tuolla. Nyt rupeaa videolla ja aika lailla pulkassa. Iso kiitos, kun katsoit tännekin asti. Ja katsotaan ensi videon parissa, että mikä meininki, onko uusi auto mahdollisesti hommattu. Ja heitä kommenttikenttää kommenttiin, jos jää jotain mieleen päälle. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja muista tilata kanava kans. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Ja otetaan terä. Morjes!